kun se aikaisemmin ehti. Ei se ole. Tai ei. Aika moni ei toivonut, että, tai on, että ei, ei ketä käy poistamista häntäkään. Mm. Mua Harri sanoisi, että ei tota, hän ei tiedä, että supporterista ja muuten käy, että ei ketään käy poistamista. Mä olen käy. Aika aina. Ei suuta käy kissan. Mä olen kuullut siitäkin, kun jamo laittaa. Meillä on tässä. Ja missä tapauksessa on, että ei ole heidän lukoa.
ってるかな、本当に。おばあさんなれないと思う。Oikeeta hänen hommaan, ketä siihen kuuluu. Kuumas ja rahia ja Stiina. Mulla nyt tulee aika sama missä se on. Se on riippuen, jos te niillä on päivä ylipäätä. Sä oot vaikka paljon tuolla, niin se on hyvin todennäköisesti, että se on lähellä. Niin. Tuskille kaadetaan meitä. En mä nyt tiedä, että se olisi tuski. Se on se, että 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 on
tai joku pekuri tien kuvattomia. Tää on niitä tehty jo. Mä tiedän. Okei, mitenköhän niinku meidänkin tavallaan sinun niinku
tykäs. Ajasta ja mä en oikeesti tiedä, miten maailma menee. Onko sun pakko tai näitä, että sä tulet vai onko sä olla sun sisällä vai näin? Tää on ihan muutaman minuutin joudumme odottamaan kulkutien vapautumista. Niin, se on nyt kyllä aika, etteikö mikään helppo. Niin, ei, ei kai se pitäisi perustella istuminen täällä päälle. Se on hyvä, no siinä on vielä, no niin, se on hyvä, onhan itseä. Tästä nyt täyttää.